Joku se on poika? Ei vai? Onhan sillä nyt aikalli. Onhan sillä nyt aikalli se on. Te pannu ne ulos sentään. Nyt ottakaa. Joo. Sitruunoita. Päivää. Jaha, mitäs? Mikäs se on tuo keltainen tuolla ikkunassa, tuo se sitro, että mikä on sen käytäntö? Joo, tämä sitruun. Niin. Se on hyvin ruokaisa hedelmä. Terveellinen ja monikäyttöinen. Tuotu Italiasta. Ja mitäs sä pidät hintana sille? 3 markkaa on pyytänyt kappaleelta. No pistä 2, minä vien toisen Anselmille. Sehän kusee kuin peruuntunut muurahainen. No, joo, ärhäkkä. Voi jumalauta! Saatanan paha hetelmä! Jos joku sisukas kettu eli näätäne löytää, niin taistelko se kanssa hampaat irvessä. Ai että jumalauta!